oikein hyvää aamupäivää, maanantai-aamupäivää kaikille. Tosiaan työskentelen 8 vuotta Metsäntutkimuslaitoksen ja Lapin yliopiston ja Metsähallituksenkin yhteisenä luontomatkailun professorina. Ja meillä on menossa viimeistä vuotta Metlassa tämmöinen metsästä hyvinvointi- ja tutkimusohjelma, jossa ollaan tutkittu aika laajasti luontomatkailu- ja virkistyskäytön nykytilaa Suomessa, kehittämismahdollisuuksia, sen sosiaalisen ja ekologisen kestävyyden kehittämistä ja myös taloudellista merkitystä. Ja sitten jossain puolessa välissä tätä ohjelmaa, niin nämä luonnon terveys- ja hyvinvointivaikutukset alko nousta sieltä aika vahvasti esille. Ja tänään mä kerron vähän enemmän sitten tästä tutkimuksesta, mitä siitä tiedetään ja mitä tällä hetkellä, minkälaista tutkimusta Suomessa on menossa. Luonnon merkitys kansalaisille ja ihmisille ylipäätään, niin tavallaan sen merkitys liittyy aika paljon tähän kaupungistumiseen. Eli Suomessakin joka neljä viidestä asukkaasta ihmisestä asuu jonkunnäköisessä taajamaympäristössä ja tähän länsimaiseen elämän tapaan liikkumattomuus, sitten stressi, mielen liittyvät sairaudet, masennus on hyvin tyypillisiä kaikissa länsimaissa ja tavallaan sitten tämä luonnon merkitys on alkanut nousta monissa maissa uudelleen niin kuin vahvasti esille, että se on yksi tämmöisen arkielämän resurssi ihmisille, jolla voi omaa hyvinvointiaan ylläpitää ja säädellä. Ja useita eri näkökohtia, miksi näistä luontoalueista on hyötyä. Ne houkuttelevat ulkoilemaan. Pelkkä esteettisen maiseman katselu vaikuttaa myönteisesti mielialaan. Ja sitten erityisesti Suomessa on tutkittu näitä mielipaikkoja ja niiden merkitystä ihmiselle. Ja vaikka ollaan esimerkiksi Helsingissä, niin suurimmalla osalla löytyy mielipaikka vielä luonnosta, vaikka ollaankin meidän niin kuin suurimmassa kaupungissa. Luontoa tosiaan voi kokea sekä kaupungissa, pikkukaupungeissa ja sitten maaseudulla erilaisissa muodoissaan. Ja meillä on niin kuin tässä ajateltu, että pitää pohtia sen luonnon kokemisen mahdollisuuksia ja tavallaan sekä kaupungissa että kaupunkien ulkopuolella. Ja kaupunkisuunnittelussa tietysti luontoalueiden merkitys tulisi ottaa tämmöisenä terveyttä edistävänä elementtinä nykyistä paremmin huomioon ja miettiä, että mikä on näiden luontoalueiden oikea taloudellinen arvo sitten asukkaille. Ja pääkysymys onkin, että kuinka paljon ja minkälaisia luontoalueita rakennetussa ympäristössä tulisi tarjota. Ja kasvukeskuksissahan näitä tämmöisiä maankäytön konflikteja nousee esille aika usein täällä pääkaupunkiseudullakin jatkuvasti. Ja sitten luontomatkailussa, niin meillä on kahdenlaisia asiakkaita, ehkä voidaan sanoa, että Pohjois-Suomessa luontoon suuntautuneita ympäristötietoisia asiakkaita ja sitten enemmän tämmöisiä palveluja hakevia, mukavuutta hakevia ihmisiä, jotka ehkä ei tämmöistä ekologista kestävyyttä tai ihan sitä ympäristömyönteistä ajattelua omaa. Mutta että meillä yritetään kehittää hyvinvointimatkailu ja luonto on siinä suomalaisen elämäntavan kautta, niin pitäisi olla aika hyvin mukana, mutta se tuotteistaminen on vielä siinä alkuvaiheessa. Ja esimerkiksi kansallispuistossa terveyshyödyt on nostettu yhdeksi keskeiseksi niin kuin tavoitteeksi. Eli Metsähallituksella on oma tämmöinen terveyden edistämisen ohjelma kansallispuistossa. Se on strategisesti nostettu yhdeksi kansallispuiston käytön päätavoitteeksi. Ja myös kansainvälinen luonnonsuojeluliitto on niin kuin nostanut tämän asian vahvasti esille. Ja heillä on tämmöinen Healthy Parks, Healthy People -toimintaohjelma, joka on maailmanlaajuinen. Luonnon psykologisesta elvyttävyydestä tiedetään aika paljon, että Suomessakin on tehty tässä aika mukavasti tutkimusta ja ollaan tehty
laboratorio-olosuhteissa kokeita, opiskelijoille on näytetty luontokuvia, rakennetun ympäristön kuvia, on tehty kokeellisia tutkimuksia, näytetty videoita ja tavallaan muutamassa minuutissa ollaan pystytty havaitsemaan, että ihminen rentoutuu stressaavan tilanteen jälkeen. Ja näitä mittareita, mitä ollaan käytetty, on keskittymiskyky ja mielialan muutokset. Ja tämmöisillä psykologisilla mittareilla on tehty näitä tutkimuksia. Kenttäkokeita on tehty aika vähän, mutta erityisesti tämmöisissä kontrolloissa olosuhteissa on näitä psykologisia tutkimuksia tehty. Ja yksi esimerkki sitten Suomesta on tämmöinen laaja postikysely, joka tehtiin tamperelaisille ja helsinkiläisille, laaja väestökysely, jossa oli 3000 satunnaisotoksella valittua asukasta mukana, ja siihen vastattiin aika mukavasti ja kysyttiin, miten he käyttää luontoa kaupungissa ja kaupungin ulkopuolella ja heidän mielipaikkojaan, yritettiin kartoittaa heidän luontosuhdetta ja näin poispäin. Ja yksi tulos tästä tutkimuksesta, en käy sitä nyt sen tarkemmin läpi, mutta kaupungin omat luontoalueet kaupungin sisällä, niin ne vaikuttivat, kun niitä käytetään säännöllisesti, ne vaikutti tämmöisiin myönteisiin tuntemuksiin, keskittymiskykyyn, energisyyteen ja näin poispäin. Mutta tämmöiseen masentuneisuuteen tai aggressiivisuuteen tai tämmöisiin negatiivisiin tuntemuksiin näillä alueilla ei ollut vaikutusta. Sen sijaan kaupungin ulkopuoliset luontoalueet, jos niitä käytettiin aktiivisesti, niin vaikuttivat näihin negatiivisiin, näihin vahvoihin niin kuin, kielteisiin tuntemuksiin. Ja mieliala paranee niin vapaa-aikaan kuin opiskelun tai työhön liittyvän luonnonkäytön kasvaessa. Ja tämmöinen raja-arvo löydettiin, että jos käy sen 2-3 kertaa viikossa luontoalueella, eli laskettiin 5 tuntia kuukaudessa tai vähintään 2-3 kertaa kuukaudessa luontoalueella, niin nämä myönteiset vaikutukset alkoivat näkyä väestötasolla tilastollisesti. Ja tässä on näitä tuntemuksia, mitä mitattiin. No, ne kielteiset tuntemukset on väsymys, ärtyminen, ahdistuneisuus ja sitten nämä myönteiset tuntemukset. Mukset liittyy keskittymiskykyyn, energisyyteen ja näin poispäin. Tämä tehtiin muutama vuosi sitten. No sitten fysiologista tutkimusta on tehty eri puolilla maailmaa ja erityisesti japanilaiset on keskittyneet tähän tutkimukseen ja he on vieneet erityisesti opiskelijamiehiä kahteen ympäristöön, viedään kaupungin keskustaan ja sitten kaupungin laajalle metsäalueelle ja katsotaan, miten ihmiskeho reagoi. Ja heillä on verenpaine, pulssin mittaus, lihasjännitysmittauksia, hermoston toimintaa, vertaillaan mitä tapahtuu. Ja heillä on hyvin tämmöisiä kontrolloituja kokeita, eli vuoropäivinä on joko vuorossa kaupunki tai metsä ja siellä sitten nämä opiskelijat kävelevät, nämä koehenkilöt kävelevät. Ensin istuvat tietyn aikaa ja sitten kävellään siinä ympäristössä noin 1,5 tuntia. Ja kuten tuossa kuultiin, niin japanilaiset eivät ole koskaan yksin, mutta tässä he ovat yksin kuitenkin melkein tunnin sitten. Ja tässä on tämmöinen katselusessio menossa Japanissa. Ja tässä on sitten verenpaineen mittausasema, koehenkilö tulee paikalle ja tosiaan japanilaiset tekevät tämmöistä terveysmetsien sertifiointia Japanissa. Eli heillä on nyt jo yli 40 kaupungissa sertifioitu metsiä ja näitä metsäalueita on tavallaan Japanissa nyt sitten nostettu sitä profiilia ja niiden myönteisiä vaikutuksia. Ehkä tavallaan tämmöisessä hyvin urbaanissa yhteiskunnassa niin tavallaan niin tämmöinen mitattu tieto niin vakuuttaa sitten paremmin, että tavallaan tämä on ollut heidän tapansa mennä eteenpäin. Ja heillä on myös sitten tämmöisiä metsäterapeutteja koulutettu näihin terveysmetsiin, jotka sitten vievät tavallaan se tuotteistaminen on tapahtunut niin, että heillä on
metsäterapeutteja, heillä on myös sitten terveydenhoidon ammattilaisia lääkäreitä siellä myös mukana siellä metsässä, johon sitten ihmiset tulevat niille kursseille, heille neuvotaan tätä metsässä liikkumista ja hyvin tämmöisiä ehkä meille itsestään selviä asioita. Tämmöinen tuotteistaminen on siellä menossa. No sitten me ollaan tehty tämän ryhmän kanssa yhteistyötä tässä nyt kolmisen vuotta ja meillä on Terveyden ja hyvinvoinnin laitos mukana tässä tutkimuksessa, Tampereen yliopisto, ja me ollaan yritetty nyt näitä psykologisia ja fysiologisia mittauksia niin kuin tehdä yhdessä ja vertailla, että miten nämä mittarit, missä ajassa ihminen reagoi ja miten tätä tutkimusta pitäisi tehdä ja minkälainen tämä tietopohja on tästä, näistä hyvinvointivaikutuksista. Ja tuossa on tämä meidän tutkimusryhmämme ja tästä nähdään, että meillä on hyvin tämä sukupuolijakauma tasapainosta. Meillä on suomalaisessa ryhmässä yksi mies ja japanilaisilla on miesvaltainen ryhmä, jossa on yksi nainen. Että meillä on täydellinen tasapaino tässä tutkimusryhmässä. Ja tässä on tosiaan Japanin metsän tutkimuslaitos ja Nippon Medical School ja Chiba-yliopisto mukana. Ja Suomesta THL ja Tampereen yliopisto ja Metla koordinoi tätä työtä. Me ollaan sitten tehty vastaavan tyyppistä vähän laajempaa kenttäkoetta. Japanissahan nyt sitten on hyvin urbaanit isot kaupunkialueet ja sitten viedään kaupungin ulkopuolelle metsään ihmisiä ja saadaan ehkä aika helpostikin niitä vaikutuksia, mutta me ollaan lähdettiin siihen, että me katsottiin täällä kaupungin sisällä erilaisia ympäristöjä, eli meidän kontrollialue oli tuossa pikkuparlamentin edessä, valittiin iso kaupunkipuisto tuosta Linnanmäen vierestä ja sitten vietiin keskuspuiston pohjoisosiin. Ihmiset, noin vajaa 100 ihmistä on käynyt tässä kokeessa ja me ollaan mitattu sekä mielialan muuttumista että sitten ihmisen fysiologisia muutoksia, verenpaineen sykevaihtelu ja syljestä ollaan sitten mitattu stressihormoneita, kortisolipitoisuuksia ja tässä on meidän koealueet ja siellä istuskellaan tuota keskuspuistossa. Japanilaiset ovat erityisen huolestuneet, onko siellä itikoita, mutta onneksi jopa jouduttiin melkein vaihtamaan paikkaa, etteivät itikat häiritse, mutta onneksi itikoita oli vähän. Tässä on Alppipuisto ja siellä sitten tutkija kantaa tuossa oikealla alhaalla tuommoinen iso laatikko, 30 kilon painoinen laatikko selässä, siellä mitataan ilman saasteita ja melua näillä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen mittareilla. Ja tässä on sitten pikkuparlamentin edessä ja yhden kerran eduskunnan turvamiehet häätivät meidät siitä pois, mutta muuten meni hyvin, että turistit ajattelivat, että tämä on joku tilataideteos tai joku Helsingin juhliviikkojen ohjelman numero, että kaikenlaista ihmettelyä siinä välillä tuli. No niin, ehkä mä sanon tuloksista sen verran, että me ollaan niitä juuri ollaan niitä kirjoittamassa tieteellistä artikkelia ja toki tämä keskusta jäi niin kuin näistä kahdesta luontopaikasta selvästi erottui, että nämä luontoalueet vaikuttaa myönteisesti ja stressistä palautuminen näkyy näissä luontoalueissa kyllä aika pian, mutta sitten tämän ison rakennetun puiston ja keskuspuiston ero, niissä oli, se riippui mittarista, että miten, oliko tämä metsä parempi vai ei. Että me niitä tarkemmin kerrotaan näistä tuloksista sitten vähän myöhemmin tänä vuonna. Ja me ollaan nyt jatkettu sitten tätä tutkimusta tämmöisellä Green Health, tämä on myös Suomen Akatemian rahoittama hanke, jossa me katsotaan tätä tarjonnan vaikutusta asukkaiden terveyteen, että miten, jos niitä luontoalueita on, käytetäänkö niitä enemmän ja näkyykö se terveydessä. Nämä kenttäkokeet, tuo kolmonen tuohon liittyy tähän äskeiseen kokeeseen ja tätä määrää, laatua ja käyttöä yritetään myös tutkia aiempaa tarkemmin tässä Green Health-hankkeessa. Tämä tutkimus päättyy vuonna 2015, joten me ollaan tästä niin kuin toista vuotta tekemässä tätä Green Health-tutkimusta. No sitten yksi esimerkki tuotteistamisesta on
Metlan ja Tampereen yliopiston yhteinen voimapolku. Tuonne Ikaalisten kylpylään tehtiin tämmöinen hyvinvointia edistävä teemapolku, jossa tämmöisessä teemaympäristössä on tavallisten luontopolkuopastoiden sijaan on tämmöisiä harjoituksia, informaatiotauluja, jotka perustuu näihin hyvinvointivaikutusten niihin liittyvään tutkimustietoon, ja siellä tavallaan sitten ei tutkita niitä lajeja, vaan pohditaan niin kuin sitä omaa hyvinvointia ja mitä siinä luonnossa, miten keskittymistä tai rauhoittumista ja muuta. Ja tämä on tosiaan tämä konsepti alkanut levitä sitten eri puolille, että parasta aikaa tässä on tämmöinen kansainvälinen LIFE-hanke, kun se olikaan vai no, joka tapauksessa vai EAKR-hanke, mutta jossa 5 eri maahan tätä konseptia nyt viedään. Ruotsiin on tehty ja avattu aivan hiljattain samantyyppinen voimapolku, ja Luxemburg ja Ranska on nyt seuraavia maita, joissa tämmöinen toteutetaan. Ja tätä on myös tutkittu sitten psykologisen tutkimuksen menetelmillä, ja millä tavalla ihmiset ovat kokeneet tämän polulla liikkumisen myönteisiä tuloksia tämmöisestä voimapolun 4 kilometrin liikkumisesta tällä reitillä. No niin, mä alan varmaan olen jo käyttänyt oman aikani, mutta tässä muutamia ajatuksia seuraavia askelia näin tutkimuksen näkökulmasta. Eli vaikka sanotaan, että luonto vaikuttaa myönteisesti ja tiedetään aika paljon, mutta kuitenkin meiltä puuttuu se linkki vielä, että minkälaiset alueet ovat niin kuin parhaimpia tämän terveyden ja hyvinvoinnin edistämisessä, ja vielä mikä on se linkki terveyteen, paljonko niitä pitäisi käyttää, että se on aika heikko se tietopohja vielä siihen. Ja tämä monialaisen yhteistyön vahvistaminen, tätä tarvitaan lisää. Me ollaan nyt Suomessa päästy siihen nyt ihan mukavasti liikkeelle, mutta me tarvitaan vielä niin kuin vahvemmin tämä terveydenhuollon ja terveystutkimuksen lääketieteen ammattilaisia ilman muuta tähän mukaan. Ja sitten näiden tulosten niin kuin vieminen eteenpäin kaupunkisuunnitteluun, suunnittelun normeiksi tai terveyden edistämistyöksi. Me tarvitaan vahva tietopohja siihen, jotta ylipäätänsä terveydenhuollon sektori voisi lähteä tähän mukaan. Eli vahvat näytöt näistä terveyshyödyistä. Tämä taloudellinen merkitys näistä terveyshyödyistä. Meiltä tutkijoiden pitäisi päästä eteenpäin yhdessä tämmöisen laskentamallin kehittämisen avulla. Eli me päästäisiin kiinni siihen, että mitä kansantaloudellista merkitystä on sillä, että ihmiset käyttää luontoalueita. Tämä terveyden ja hyvinvoinnin niin kuin tukeminen ja ylläpitäminen tämmöisen ennaltaehkäisevän hoidon kautta. Tämä on kyllä ajatuksena kyllä meidän tutkimussuunnitelmissa jo noteerattu, mutta siinä on vielä työtä ennen kuin päästään eteenpäin ja saadaan siihen rahoitus. Ja tästä, mistä jo puhuttiinkin, tämä tuotteistamistyö, niin sen jatkaminen ja tekeminen yhdessä, sitä tarvitaan vielä Suomessa paljon. Jätän teidät tämän mielipaikkareseptin kanssa hetkeksi mietiskelemään, eli omassa mielipaikassa käyminen, säännöllinen käyminen, tästä on tieteellistä tietoa, eli hyvä vaikutus näkyy sekä psyykkisessä että fyysisessä terveydessä, kun löytää luonnosta sen oman mielipaikan, niin liikuntareseptin sijaan niin tämmöinen mielipaikkaresepti toimii. Ja lisätietoa meidän tutkimusohjelmasta löytyy Metlan sivuilta tutkimusohjelmat ja sieltä metsästä hyvinvointia. Sieltä löytyy paljon lisätietoa meidän muusta tutkimuksesta. Kiitoksia.